Tervehdys. Torstai ja onko tämä nyt sitten 15. päivä 8. menossa. Nyt toi niin tuli vähän aikaisin tuossa puhelua, joka tiesi kertoa, että kävi niin kuin mä vähän pelkäsin, eli niin ei ne renkaat tälle päivää nyt ehtinyt, jotenka perjantaina mennään hakemaan Volvoon uusia renkaita. Sen sijaan mä voisin tässä kohtaa nyt niin keskittyä toiseen asiaan. Rullamitta. Täällä on Lomon perä. Ja mun tarvitsisi saada se pistorasia kiinni tähän. Sehän on aika patteri, sit ootte joskus jollain videolla nähnytkin jotain jo. Niin, tämän pitäisi olla 80 RHS. Ja se on. Ja se nyt mikä on kiinnostava tieto on, jos sen tähän keskelle pistäisi, niin tossa on. Toi on 13 ja risat senttiä leveä. Ja hitsaus saa mun päälle. Niin jos mä sanoisin, että kuusitoista senttiä olisi tolla leveys. Katsotaan, mitä tämän raudan korkeus on. Sillä on karkeasti 30 milliä. Joo. 30 milliä ja 16 senttiä. Ja sitten toi olisi mitta, minkä voisi kans ottaa. Tuolta lähtee tommonen rauta tonne. Niin se on. No siitä olisi joku 15 senttiä. Joo, eli tähän keskelle se täytyisi saada. Eli tulee vähän kahta puolen, joka tarkoittaa silloin sitä, että 24 voltin pistorasia on tuossa keskellä. Ne tulee niin taakse, että niitä ei pitäisi olla mikään ongelmaton koukun kanssa. Eniten käytettävä 13 napainen 12 voltin rasia tulee tohon, niin sitten se sähkörasia tänne. Ihan 24 voltin suora sähkö. Mutta niin, mä tiedän nyt, että toi 16 senttiä tuolta väliä. Ja 30 milliä on korkeus, niin sillä lähdetään. Olisiko syvälle tää menee tuonne sisäänpäin? On varmaan sama 30 milliä. Katsotaankin, jos me sen vielä. Työntävittä voin olla kova sana tässä. Mahdaan olla sama luokka. Tämä on semmonen mittaus menee etelemään tuoksun puolelle. Riittävällä tarkkuudella. Joo, asia selkeä. Askatto tulee tästä tänään mitään valmista, mutta meidänpä nyt kuitenkin vähän piiriteleen tuossa työn ohessa. Joo, eli 16 senttiä ja 33 senttiä toi korkein. Joo. Katsotaan, mitä siitä tulee. Muutako sanomista. Joo, palataan asiaan. Palatkaamme asiaan. Tosiaan, ei tästä nyt ihan tälle päivään varmaan valmista tule, mutta homma edistyy. Elikkä tässä nyt ensinnä se asia, mikä mä aikaisemmin on tulostanut ja tehnyt. Eli tämä tämmöinen, kolmen pistorasian rivi. Läpivientäjä on kaksi, koska oikeanpuolimmaiseen rasiaan tulee tosiaan vain 24 voltin pistorasia. Ja se saa sähkönsä samaa kaapelien myöten kuin toi keskimmäinen rööri. Eli kaksi neloset on kaikki samalla. Ja eli tää on nyt siis kolmen pistorasia setti. Ja se mitä mä oon tänään tehnyt, tadaa, on tässä kyljessä. Eli tulostelin, piirsin, suunnittelin, kuvittelin tällaisen kappaleen. Tän ideana on nyt sitten, näette, niin tuossa, hetkinen, pistetään valo päällä. Niin. Tää näkeekin jotain, tultiin tänne hämärään. Joo. Niin, eli tässä on urat kahdelle nippusiteelle. Näitä kiintyspalikoita tulee kaksi kappaletta. Toinen toiseen päähän. Ja toinen tosiaan tässä. Toista ei ole vielä tulostettu. Tää on niinku prototyyppi nyt vasta. Sitten tänne selkäpuolelle tulee tämän samankokoinen levy kuin tämäkin tässä. Siihen tulee vaan isot reijät näiden systeemeiden kohdalle.
ja sillä tota, näin jäykistetään tämä rakenne. Eli siihen tulee niin kuin kaksi levyä, jotka on 10 millin päässä toisistaan. Tästä pitäisi tulla aika jäsy paketti sitä myötä. Ja mä kävin äsken itse asiassa, huijasin sen verran, kävin tätä jo tänne sovittamassa. Eli kun meillä on tässä tota niin, vielä maalaamaton, mutta kuitenkin tämä tota niin, RHS-palkki, niin tuohon. Kiinnike istuu tuohon. Ja suurin piirtein noilla seutuvilla. Ai kun korjaan tossa jossa. Siinä. Eli näin tää tulisi tää. Ja pitäisi olla riittävän kaukana vetokoukusta, että ne ei tota iske kimppuun, taikka toi ei ota koukkuun kiinni. Ja sit tuolla pitäisi olla 5 milliä väliä alapuolella tuohon rautaan, että sen pitäisi olla niin kuin selvästi irti. Sinänsä kahden aika ohkaisen muovitikun nokassa, mutta katsotaan, jos tää ei kestä, niin ei se maailmasta katoa, ei ne asiat siitä putoa, sit tulossa jotain parempi. Joo. Tää on nyt tosiaan plääni tällä hetkellä. Ja tota, toinen asia, mitä pitäisi ehkä lähteä tutkimaan, niin täällä kyljellä. Onko kotti käynyt? Joo. Täällä on tota niin, nähtäisikö tonne auton alle järkevästi. Taas tosta alle ajosuojaa ylös. No ei tänne mitään. Anyhow, tänne runkopalkin kylkeen tarttis sovittaa se tota perävalojen sähkökotelo. Kotelo, johon tulee noi tota nämä jännitteen alenninta ja hirveä rivi releitä. Niin mä tän ajattelin nyt sitten toteuttaa. En tiedä oliko se fiksu idea, mutta sillä mennään. Joo. Mutta tästä nyt hahmottuu varmaan tää homma itse. Ja toi ei oo rakenteeltaan sinänsä kauhean raju, että niinku heikoin lenkki tässä hommassa on tän tota niin vääntöjäykkyys tässä kohdassa. Tää on tulostusteknisesti tää palikka on tulostettu näin päin, joten tuon syrjän täytyy olla suora. Ja koska tota niin tämmöiset kappaleet tykkää tuossa tulostuksen aikana repiä itseänsä pöydästä irti, niin tätä on vähän hankala hirveän paljon paksuntaa alaspäin. Sinänsä tähän voi kehittää monen näköisiäkin ratkaisuja, millä tätä saadaan jäykemmäksi. Tätä palikkaa voisi leventää, sitä tolppaa, jolloin sitten olisi jäykempi, mutta tämä tuntuu nyt äkkiseltään yllättävän jäykältä ja hirveästi notku. Mutta katsotaan sitten, kun se on kahdella tämmöisessä tolpalla kiitossa valmiina pakettina, että tuntuuko se siinä vaiheessa liian kesyltä. Tosiasiassa perävaunuahan tällä tullaan vetämään suhteellisen vähän, joten hirveän paljon sitä rasittavaa nylvytystähän sille ei ole tulossa. Tulee kuitenkin, ja hyvä sen olisi ollut kestävä. Mutta tota, katsotaan. Ja tosiaan niihin kiinnitys. Tämä on mitoitettu sillä lailla, että mulla on tuolla niitä jäsyjä 7,8 milliä leveitä nippusiteitä. Niin joo, kyllä. Olen suunnitellut kytkeväni tämän koko kiinnikesysteemin tuohon vetokoukun poikkipalkkiin niin 4 isolla nippusiteellä. Niitten lujuus pitäisi riittää ihan soiden tähän hommaan. Ja joo, vaikka nippusiteet vaikuttaa äkkiseltään vähän kytöstysratkaisulta, niin niin. En mä siellä ainakaan mitään reikiä halua porata. Se on kuitenkin kantava palkki. Joo. Mutta toi niin, en mä sano, että tää olisi mikään niinku teknisesti järkevä ratkaisu, eikä että tää olisi mikään hirveen hienokan, mutta se sanon myös sen, että musta muovi loppuu. Tietysti tilata jossain välissä lisää. Mutta nyt mennään tällä siniharmaalla. Mut tämmönen kytöstys tänään. Niin ja hei, tosta täytyy vielä valittaa. Tein sitten väärän arvauksen tähän kulmakaaressäteeseen. Enpä taida silti viittiä tulostaa uusiksi näitä palikoita. On vähän nollon näköinen, kun se paistaa tuossa eri kulmasäteellä, mutta eri pyöristyksellä, mutta menkö. Mutta tämmöset. Huomenna perjantaina 16. päivä. Meidän pitäisi saada vihdoinkin ne uudet renkaat. Nämä nykypyörät on vähän kurppaset, mutta toi niin täytyy vielä vähän arpoa, että säästänkö mä niistä jotain. Ja täytyy katsoa vielä tuon varapyöränä olevan yksilön kunto, että olisiko se järkevämpää heittää menee ja ottaa tuosta alta
tämän puolen renkaat vaikuttaa kohtalaisilta. Ja siis hylkyhän tuli vasemmalta laidalta, ei täältä oikealta puolelta. Ja saatoin jossain kohtaa, kun mainitsin sen uusien renkaiden mallin, että se on Hankookin DH35. Niin nyt sitten tossa lukee, mä en osaa ylös alas lukea, että se lukee vissiin, että AH11. Elikkä tota niin, tuossa. Eikö vaan luekin? AH11. Joo. Elikkä sitten on sen jälkeen ihan Hankookki pyörästykselle. Nääkään ei nyt. Täälläkin on jo varmasti yksi jos toinen. Niin no, ei nyt vielä pohjalta näytä, mutta nääkin on ollut tässä useamman vuoden alla jo, ja mä ostin nää etunakit, niin nyt jo valitettavasti edesmenneeltä paikalliselta rengasisännältä. Mutta tota noin, siellä tota noin, seuraava sukupolvi jatkaa alalla, eivät ole jättäneet toimialaa. Joo. Voitte itsekin tästä kiikaroida. Kyllä täällä niinku lailliset pinnat vielä olisi, mutta mitenkä se, muistaako joku katsojista, että mitenkäs kuorma-autojen renkahissa nyt meni sen nykyisen hienon luokituksen kanssa, että täytyykö kuorma-autossa olla talviajossa talvirenkaat takane kolme FMS, en minä tiedä, missä, ei sitä muista piruka. No kuitenkin, täytyykö nykyisellään, tai sen talvena, niin täytyykö olla tosiaan sen uuden luokituksen mukaiset renkaat myös edessä? Vai riittikö se, että ne on vetopyörinä? Joku tämmönen ihme kuvio siinä oli. Mä muistasin, että jossain kohtaa oli, että vetopyörät taisi olla oikeat talvipyörät ja eturenkaissa. Mitä mun järki ei kyllä sano, miksi näin olisi. Riittäisi vaan joku pintamäärä, mutta mä olen liian puusilmä katsomaan, mitä luokituksia noiden kyljessä on. Ja mä en usko, että niissä on ainakaan mitään kauhean modernia, koska ne on jo monta vuotta vanhat renkaat. Uusia ne täytyy jossain välissä, ja ne on tosiaan myös 245 koko, kun tänne uudet taakse tulee 265. Eli rekisteriotteeseen tulee maininta, että etuakselilla vaihtoehtoinen rengas koko on 245, ettei mutta että niitä nyt tässä samassa kohtaa vaihtaa. Mutta ei siinä. Kiitän kaikkia katsojia ja hämmästelen tällä viimeisellä muutamalla päivällä ollutta aivan järkyttävää tota noin, katselukertamäärää. Videoita on katsottu ihan tolkuttomasti. Tunteja on tullut kivasti ja näin poispäin. Että, kiitoksia siitä suuresti. Tässähän saattaa vaikka joskus saada sen 1000 tilaajaa täyteen ja kuitenkin 40 tilaajaa tullut kuukaudessa. Se on meikäläiselle tosi paljon. Olen siihen tyytyväinen. Ja toi, mainittakoon, että niin kuin näyttötuntimäärä, mikä on toinen semmoinen detaili, jonka täytyy mennä rajasta ylitte. Eli 4000 tuntia 365 päivässä, niin mahdollistaa sen, että pääsee ikään kuin tuben silmissä oikeaksi tubettajaksi. Mä tiedän sitä, haluaks mä sitä oikeasti olla, mutta jonkun näköinen tavoite se olisi. Ei mitään. Mä nyt oikeasti lopetan tältä päivää kuvaamisen. En tiedä, saatan pistää ton toisen palasen tuosta tulostumaan ja ehkä sen takalevyn. Joo. Kiitoksia itse kullekin ja oikein mukavaa. Niin, torstaipäivän illan. Kello on monta jo, kun mä saan tämän videon ulos, niin kello on varmaan 10. Mutta ei mitään, kiitoksia. Moro. Oho, mennään kävelemään päin vaunuun.